Moikka! Mä oon Aava Tontasse ja mä oon 17 vuotta ja käyn Turun klassillisen lukion ilmaisulinjaa. Mä tykkään tanssahdella, tykkään lauleskella ja tykkään lukemisesta, mutta opinnot on minulle myös tärkeitä. Siksi, että se on täynnä nuoren käsijälkiä ja se, että voisi näytellä jossain näytelmässä, joka on oikeasti tullut nuorilta, niin olisi tosi siistiä ja silleen olisi varmaan kasvattavaa näyttelijänä. Sen lisäksi mulla on paljon haaveita, että mä voisin jonain päivänä ehkä jossain Broadwaylla näytellä ja Turun kaupunginteatteri on muutenkin kiinnostanut silleen teatteripaikkana ja näyttelypaikkana. Ja mitä seuraavaksi pitäisi? Sitten mun aiemmista teatterikokemuksista. No, niin kuin mä aiemmin sanoin, niin mä oon ilmaisulinjalla Turun klassillisessa lukiossa ja